Tervetuloa Kajaaniin! Kajaanihan on tälleen pinnalta katsottuna vähän tämmönen unelias pikkukaupunki, kaukana vähän kaikesta. Mut mä oon täältä kotosi ja mun mielestä on tosi hienoa, että täällä on tämmönen aidosti kansainvälinen pelitapahtuma. Näissä tapahtumissa on ihanaa se, että pääsee just näkemään tosi monenlaisia pelejä, monenlaisia tekijöitä ja mitä kaikkea uutta on taas keksitty. Me Veikkauksen pelistudiolla etsitään aina uusia tapoja työskennellä suomalaisten peliyritysten kanssa ja NGS tarjoaa aivan huikeat puitteet tähän yhteydenpitoon.